Eino Leino, hyvää päivää. No päivää, päivää. Onko Eino Leino oikea nimesi? Ei ole, se on vaan semmoinen taiteilijanimi. Oikea nimeni on Armas Einar Leopold Lönnbohm. Vai niin, kertoisitko meille minkälainen sinun lapsuutesi oli? Mä synnyin Oulunjärven rannalla Paltaniemen Hövelössä vuonna 1878 suurperheen kuopuksena. Isäni oli maanmittari, joten meidän koti oli köyhänlainen. Mutta sen ajan maalaisvirkamiehen kotiksi sivistynyt, isäni oli Snellman henkinen fenomaani ja vapaa-ajattelija, ja äiti kirjoitti runoja. Siinä olikin henkisen kehitykseni perusta. Vai että sillä lailla? Mitä sinä olet elämäsi varrella tehnyt ja mistä olet kuuluisa? No, olen ollut 3 kertaa naimisissa ja vaihdellut naisia monia kertoja. Olen myös kirjoittanut monia runoja, näytelmiä ja romaaneja. No, mitkä sinun kuuluisimmat runosi ovat nimeltään? Tunnetuimpia runojani ovat varmaankin Nocturne, Väinämöisen laulu, Tuulikannel, Vaalinvalta ja Löysäläisen laulu. Selvä, mitä olet mielestäsi antanut Suomelle? Sulatin suomalaisen kansanrunouden osaksi taiderunoutta ja vaikutin merkittävästi suomen kielen kehitykseen runouden kielenä. Minun laaja lukeneisuuteni ja kielitaitoni auttoivat yhdistämään kansalliset ainekset ajan uusiin eurooppalaisiin virtauksiin. Minun valtavaan kirjalliseen tuotantoon kuuluvat runojen ohella näytelmät, käännökset, sanomalehtityö, pakinat, proosa ja esseistiikka. Jep jep, oliko sinulla urasi varrella ketään idoleita? Sain vaikutteita Keski-Euroopasta ja Roomasta, mutta idolini voisi olla ehkä Elias Lönnrot. Mistä asioista sinä pidät? Pidän kirjoittamisesta. En ennätä tekemään juuri mitään muuta kuin kirjoittamaan runoja, koska omistan niin valtavan runosuonen, ja se sykkii koko ajan. Tykkään myös sauhutella tupakkia kirjoittelemisen ohessa. Vai että sillä lailla? Mistä asioista sinut omana aikanasi tunnettiin? Minut tunnettiin muun muassa kaikki tietoisuudesta sekä nopeudesta, ja minulta luonnistuu lähes mikä tahansa. Oliko elämässäsi mitään ongelmia? No, raha-asiani ovat vähän huonosti ja ehkä olisi syytä liittyä AA-kerhoon. Eino Leino. Kiitos haastattelusta. Mitäpä aiot nyt haastattelun jälkeen tehdä? Ajattelin lähteä juomaan muutaman annoksen viskiä tuonne Helsinkiin, mutta en välttämättä pysty, kun se on niin hapokasta.